Kalle Kaskinen, TPS:n uusi päävalmentaja. Mitä kesäkuulumisia? No kesäkuulumisia. Aurinko paistaa ja treenit on käynnissä. Ja ei tässä oikeastaan sen ihmeempää. Kotona vähän tehdään pientä laajennus- kautta remonttihommaa. Ja siinä se menee. Tiivistä, aktiivista arkea. Uutena päävalmentajana hirvittävästi turkulaisia kiinnostaa, millainen valmentaja Kalle Kaskinen on. Miten kuvailisit itse itseäsi? No, toivoisin, että on niin kuin helposti lähestyttävä niin sanotusti, että pelaajien kanssa pystytään tekemään tiivistä yhteistyötä ja pelaajat heittäytyy tekemiseen ja myöskin niin, että me saadaan valmennustiimiin sellainen henki, että kaikilla on iso rooli ja tärkeä rooli ja kaikki pääsee tekemään ja pistää parhaansa peliin ja mä uskon yhteistyöhön ja sellaisen hyvän ilmapiirin luomiseen, mutta myöskin niin, että vaatimustaso ja tekemisen sisällöt on kohdalla, ettei niistä anneta kuitenkaan löysiä ja startti on ollut mun mielestä hyvä, että hyvällä suunnalla ollaan. Miltä joukkueen treenit ovat näyttäneet ja mistä treenit nyt kesällä koostuvat? Pitäisikö sanoa, että treenataan kovempaa kuin koskaan ennen, eikö se ole se klisee, mutta hyvältä näyttää. Meillä on aika monipuolinen setti, että Kujasen Timo ja Norrena on sillä tavalla päävastuussa, että he on tavallaan tuonut sen rungon ja sitten me ollaan yhdessä keskusteltu läpi koko ryhmän kanssa ja ei ole kauheasti tehty muutoksia, mitä on viime vuonna ollut. Ehkä jääharjoittelut tullut lisänä, että tiistaisin ja torstaisin ollaan jäällä ja sitten on vähän ekstraa luisteluvalmennusta ja tällaisia. Et monipuolinen kattaus, voimaa, nopeutta, kestävyyttä, liikkuvuusjuttuja ja sitä kautta uskotaan, että saadaan hyvä startti tähän kesään ja sitten kohti tavallaan sitä omatoimista jaksoa, mikä on pojilla kuitenkin aika tärkeä paketti, niin näillä on menty. Mitä mieltä olet joukkueesta tällä hetkellä ja erityisesti uudet pelaajat, mille he vaikuttavat? Joukkue ei ole kuitenkaan kauheasti muuttunut tai vaihtunut. Että johtavia pelaajia on riittävästi ja vielä ehkä toivotaan jotain siihen lisää, mutta paketti on hyvä. Ja ruotsalaispelaajat on ollut mukana vaihtelevasti ja treenannut myöskin kotimaassaan. Hyvä fiilis kaikkinensa. Johtavia pelaajia, sitten meillä on hyvä määrä sellaisia jo kokeneita nuoria pelaajia, ketkä voi vielä kehittyä. Ja sitten on uusia nuoria todellisia haastajia ja mielenkiintoisia pelaajia, niin kuin Petrus Palmu tulee vähän niin kuin ison yleisön katseiden ulkopuolelta Pohjois-Amerikasta, niin tämmöisiä hyviä mausteita tuohon jengiin. Hyvä fiilis on. Sinulla on apuvalmentajana nyt Kimmo Rintanen ja Sami Salo, kummallakin valtavasti pelaajakokemusta omilta uraltaan. Niin miltä kaksikko vaikuttaa valmennustiimissä? No erittäin hyvältä ja niin kuin sanoin, yhteistyötä tehdään ja äijillä on iso rooli siinä mielessä, että mä en niin kuin arkiseen valmennukseen ole puuttunut kauheasti. Et jotkut pätkät vetänyt ja enemmänkin pitänyt huolen, että tavallaan se niin kuin toimintatavat ja ilmapiiriasiat on kohdallaan. Ja sitten kauden aika satsataan siihen, että Sami pystyy auttamaan meidän pakkeja, varsinkin nuorempia pakkeja, kehittymään ja hakemaan se seuraavan taso ja sama juttu Rintsillä. Heillä on niin kuin minijoukkueet joukkueen sisällä, että Sami vastaa pakeista ja Rintsi hyökkäjistä ja kova usko on, että äijät hoitaa viimeisen päällä hommansa ja pelaajat kehittyy ja joukkue pelaa hyvää lätkää. Sitten se kysymys varmasti, joka kaikkia kannattajia mietityttää, millaista kiekkoa TPS pelaa ensi kaudella? Eikö tähän pitää vastata, että todella nopeata lätkää, että Suomen nopeata, että kaikki haikailee sen perään, mutta mä oon sanonut niin, että me pelataan just niin nopeata ja aktiivista kuin meidän pelaajista irtoa, eli ei ole mitään rajoitteita sille, etteikö me voida kääntää peliä nopeasti, etteikö voida koko ajan paineistaa ja pyrkii riistää kiekkoja. Et tavallaan se semmoinen paketti saadaan kasaan, niin semmoista lätkää pelata, mutta mausteita ehkä nostetaan vähän niin kuin Kanadaa ja Ruotsia, ketä pelasi MM-finaalissa, että sen tyylisiä juttuja. Ja sitten ne hyvät elementit, mitä oli viime kauden TPS:ssä, että pystyy pelaamaan paineen alla kiekon kanssa ja on hyvä vastustajan puolustusalueella, eli me pystytään hyvää päätypeliä pelaamaan ja myöskin ollaan niin kuin karvauspelissä aktiivisia, että ei turhaa perutella ja lähetä pelistä pois. Kyllä mä uskon, että me saadaan hyvä kattaus, hyvää lätkää tuonne kaukaloon. Sitten henkilökohtaisesti sinusta mielenkiintoinen nippelitieto löytyy kaudelta 2005-2006. Olit päävalmentaja FC Barcelonan peräsimessä. Mitäs ihmettä tämä oli, että onko tuolla tittelillä kehuskeltu niin sanotusti grillijonossa? No grillijonossa, ehkä joskus mantun edessä, mutta silloinkin ihan siedettävään kellonaikaan oltu lasten kanssa vähän hakemassa herkkuja.
yömyöhään ei ole kehuskeltu tällä, mutta se liittyy siihen Valsteinin Juuson ja mun suhteeseen ja sitä kautta tuli tämmöinen mielenkiintoinen komennus Barcelonaan ja siellä oli hieno kausi, hieno vuosi, perhe oli mukana ja sitten FC Barcelonan jalkapallojoukkue oli silloin ihan kuuminta hottia niin sanotusti, että voitti Espanjan liigat ja Champions liigat ja varmaan vielä Espanjan kapitkin, että asuttiin korttelin päässä Camp Noulta, että kyllä siinä pääsi seuraamaan urheilukulttuuria ja joskus itsekin paikan päälle. Mainitsikin tuossa jo Juhani Juuso Valsteinin oppi-isäksesi. Kerrotko tästä vähän vielä lisää taustoja? Eli 90, kun Aurajoen urheilulukio perustettiin, niin on ensimmäisen vuosikurssin oppilaita. Saku Koivu muun muassa oli silloin luokkakaverina ja Juuso oli meidän jääkiekkovalmentaja, jääkiekkolehtori. Ja siitä se on oikeastaan alkanut ja tähän päivään saakka on tehty yhteistyötä. Ja siinä on matkan varrella tapahtunut kaiken näköistä. Oltu Espanjassa ja kirjoitettu kirjoja ja sitten ehkä sellainen niin kuin Juuson viisaudet ja lähestyminen valmentamiseen ja ohjaamiseen ja toiminnan organisointiin, niin ne on sellaisia omia isoja ohjenuoria, mitä koitan toteuttaa tänäänkin päivänä. Et sieltä se on tullut. Turun kiekkokausi starttaa elokuussa TPS:n omalla turnauksella, jossa TPS:n lisäksi on Växjö Lakers, Porin Ässät ja Rauman Lukko. Miltä kattaus kuulostaa? Eikö se ole aika mielenkiintoinen, että meillä on nämä lähestulkoon paikallisvastustajat ja sitten on Ruotsin huippujoukkueet. Et mielenkiintoinen paketti ja hyvä, että saadaan tuommoinen oma vähän niin kuin miniturnaus myöskin tänne meidän halliin ja faneille vähän niin kuin näytöstä ja makupaloja, mitä kausi tuo tullessa. Oman turnauksen jälkeen starttaa nopeasti CHL ja siellä Tepsin osalta samaan lohkoon tuli Nottingham, Tšekin Mountfield ja Bern. Mitä mieltä olet tästä, että mille tämä lohko vaikuttaa? No vielä ei ole ruvettu skauttaa vastustajia, mutta jokainen tietää, että Bern on huippujoukkue ja Sveitsin hallitseva mestari ja Jalosen Kari Peltosen Ville valmentajana. Ja tietysti turkulaisille tuttu Samuel Tilkanen vaikuttaa myöskin taustalla. Ja se, mikä CHL on hienoa, että tulee eri maista, eri pelikulttuureista joukkueita ja se tuo sen hyvän mausteen siihen ja pitää pystyä vähän vastaamaan niihin juttuihin, mitä sieltä tulee, mutta kaikkinensa ihan mielenkiintoinen lohko ja ehkä se Berni on se herkkupala siinä. Ja hektisen päävalmentajapostin vastapainoksi varmasti myös vaatii myös päävalmentajalle rentoja kesäsuunnitelmia, niin mitä Kalle Kaskinen tekee loppukesänä? Perheen kanssa yhdessäoloa, lomailua, golfia en pelaa, että siihen ei tarvitse onneksi käyttää aikaa. Sitten se on talolaajennuksen tekemistä ja tällaista ihan yksinkertaista juttua. Viime kausi oli pitkä ja se on varmaa, että tulevasta kaudesta halutaan pitkä, niin sitten kun on pieni breikki, niin silloin pitää ottaa happea ja se menee kyllä perheen parissa se aika.